Okei, moi. Tässä... Sori, mä oon vähän kipeänä. Mutta tässä tulee 5 erilaista läksyjen tekijää. Okei, ekana tulee tarkkaan tekijä. Tai siis sille hienosti, niin kuin, ei sotkuisesti. No niin, nyt kun mä tulin koulusta, niin nyt mä teen nämä läksyt. Tää vitonen oli läksynä, joo. No niin, nyt on tehty läksyt tarkasti ja huolellisesti. Ja nyt tulee sen vastakohta huta-asemalla tekevä. Joka tuli toi kutonen läksyksi, joo. Vaikka noin. Kakkonen on vastaus, joo. 17, 15 plus 33. Nelonen plus 240 plus 6 0 6 6 2 3 4 3 5 6 tekee samalla muuta kuin tekee läksyjä. Saatiinpas nämä läksyt vihdoinkin tehtyä. No, jatketaan pelaamista. Nukahtaa, kun tekee läksyjä. No niin, meillä oli ihan sika pitkä koulupäivä. Tää kutonen oli läksynä. Ei, kun se oli nelonen oli läksynä. Niin nää läksyt. Paljonko se kello on? 7 aamusta. Kulta, nyt on liian aika herätä. Kouluaamu. Ei. Okei, ja vikana, mutta ei vähäisempänä. Unohtaja. Ai, oliks tää läksy? Okei, siinä oli 5 erilaista läksyjen tekijää ja semmoinen oli tää video, vähän erilaisempi, mutta ei se mitään. Pistäkää peukku ylös, jos tykkäsitte ja muistakaa tilata kanava. Se on heippaa!